Sun säbä on uusi kesäinen tapa pelata salibändiä. Nyt säbää voi pelata ulkona maalivahteen kanssa isoihin maaleihin, pitävällä ja turvallisella alustalla. Helposti koottava multisport-alusta ja kaukalo mahdollistaa pelaamisen ulkona hyvästä säästä naukkien. Sun säbä soveltuu erilaisille pelaajamäärille. Kentän koko voi vaihdella pelaajamäärän mukaan ja sama alusta toimii myös muihin lajeihin. Sun säbä sopii kaiken tasoisille kilpa- ja harrastepelaajille sekä tietysti omatoimiseen pelailuun. Nyt voit pelata säbää raittiissa ilmassa ja lajille sopivissa olosuhteissa. Sun säbä. Love the way you play.